maiden kuivan jälleen hirveän pitkän ajan jälkeen. Jos katsoo tätä karttaa, missä on nuo kaivoshankkeet, mutta jos on myös nuo vihreät vanhoista voitoista kertovat alueet, jotka kertoo suojelluista alueista, joita on 3 miljoonaa hehtaaria kartalla. Niin mistä noin puolet, eli 1,5 miljoonaa hehtaaria on olemassa yhden kampanjan, eli Erämaaliikkeen ansiosta. Ja Erämaaliike aikanaan syntyi tällaisen Nellinin kylässä järjestetyn puuta heinää työleirin kautta. Maire oli yksi niistä 4 ihmisestä, jotka teki aloitteen tämän työleirin järjestämisestä. Mä olin yksi niistä monista, jotka tuli mukaan Erämaaliikkeeseen sen työleirin kautta. 87. Muut aloitteen tekijät oli Sinikka Semeno ja Jaska Donner ja Ahti Hänninen, mielimiläinen poromies, joka vaikuttaa sille. Mutta mun aiheena on siis puhua siitä, miten me voidaan hankkia niin sanottu vihreän siirtymän vaatimat mineraalit ilman, että syntyy järkyttävää ekologista tuhoa. Mä sanoisin, että tää on tällä hetkellä ympäristösuojelun kaikkein vaikein ja monimutkaisin, hankalin yksittäinen kysymys maapallolla. Mä oon kanssa suorastaan kauhuissani noiden. Mä oon vielä vaikeampi kuin voisi kuvitella, koska tietyistä syistä monet sellaiset tahot Suomessa ja Euroopassa ja maailmassa, joiden pitäisi ilman muuta, tai joiden me voitaisiin ajatella olevan ilman muuta samalla puolella näissä taisteluista, niin ei välttämättä ole automaattisesti samalla puolella. Ja näitä, osa näistä taisteluista tulee olemaan hirveän vaikeita voittaa, ellei me saada Euroopan laajuisella ja ehkä jopa maailmanlaajuisella tasolla hallitusten ja yritysten mielenkiintoa suuntautumaan tiettyihin ekologisesti järkeviin tapoihin hankkia näitä tarvittavia metalleja ja vähentää niiden metallien tarvetta. Mutta mä voisin lähteä liikkeelle siitä, puhua lyhyesti siitä, että minkä takia meidän on pakko kuitenkin pysäyttää tämä hiilidioksidin kertyminen ilmakehään suhteellisen pian. Mä en mene niihin puhkiin, jotka kohdistuu ihmisiin, ihmisyhteisöihin tai ihmiskuntaan, koska niistä on puhuttu paljon. Mä haluaisin sanoa muutaman sanan siitä, että minkä takia meidän on hirveän tärkeää pysäyttää hiilidioksidin kertyminen ilmakehään myös kaikkien niiden muiden lajien takia, jotka jakaa tämän kauniin planeetan meidän kanssamme. Koska mä väitän, että ilmastonmuutoksen pysäyttäminen, ennen kaikkea hiilidioksidipitoisuuden kasvun pysäyttäminen, on kuitenkin luonnon monimuotoisuuden suojelun kannalta selkeästi tärkein yksittäinen kysymys, ja jos me ei siinä onnistuta, niin kaikissa muissa onnistumisissa, mitä me saatetaan saada aikaan, niin niillä ei välttämättä ole kovin suurta merkitystä. On julkaistu paljon semmoisia tutkimuksia, jotka on todennut, että jos me päädytään tämmöiseen muutaman asteen suuruiseen ilmaston lämpenemiseen, niin me menetetään muutamia 10% maapallon kaikista eliölajeista. Mä itse olen täysin vakuuttunut siitä, että on vakava aliarvio. Me menetetään vielä paljon suurempi osa kaikista maapallon eliölajeista, jos me päädytään tämmöiseen täysmittaiseen ilmastokaaokseen. Tämä johtuu 4 eri syystä. Maapallon pitkän historian aikana semmoiset luonnollisista syistä tapahtuneet ilmastonmuutokset, jotka on tapahtunut 10 kertaa hitaammin, tämä nykyinen ihmisen aiheuttama ilmastonmuutos, on silti pystynyt yleensä aina pyyhkimään joitakin 10% maapallon eliölajeista sukupuuttoon, vaikka ne on tapahtunut tilanteessa, jossa ihminen ei ole vielä vaikuttanut asioihin, ja jossa lajit on periaatteessa pystynyt siirtymään paljon nykyistä helpommin uusille asuinsijoille. Nykyään tilanne on täysin toisenlainen, koska maapallolla, koska niin kuin hirveän monien lajien suojelu on
laskettu tämmöisten pienten suojelualueiden varaan, jotka on ikään kuin pieniä saaria ihmisen kovalla kädellä muokkaavan maiseman meren keskellä. Eli nyt kun ilmastovyöhykkeet siirtyy, niin semmoiset lajit, joiden suojelu on niin kuin laskettu tämmöisten pistemäisten suojelualueiden varaan, niin kun ne yrittää vaeltaa uusille elinalueille, niin ne kohtaa tämän ihmisen muokkaaman maiseman meren. Esimerkiksi ajatellaan jotain Helsingin Vallisaarta, jossa on paljon semmoisia uhanalaisia lajeja, joita jo kovin monessa muussa paikassa. Jos ne joutuu siirtymään pohjoiseen, niin ensimmäisenä tulee vastaan pääkaupunkiseutu. Ja sitten tulee edelleen niin kuin vaan talousmetsä, ja seuraava niille sopiva paikka voi olla aika kaukana. Jos ajatellaan Etelä-Afrikan Kapinmaata, Fynbos, niin kuin ekosysteemiin kuuluvia uhanalaisia lajeja, niin minne ne menee, jos niin kuin ekosysteemit siirtyy, tai niin kuin ilmastovyöhykkeet siirtyy. Maapallon mannerten eliölajeista 10-30% on Amazonasin sademetsissä. Ja 2/3 Amazonasista uhkaa muuttua lämpenemisen takia savanniksi. Minne nämä lajit menee? Toinen niin kuin tähän liittyvä kysymys on se, että jos merenpinta nousee, jokilaaksojen ja merien ranta-alankojen parhaat viljelymaat suolaantuu ja muutenkin ilmastovyöhykkeet siirtyy niin, että tiettyjä kasveja ei voi viljellä tietyillä alueilla, missä niitä aikaisemmin on viljelty, tietyt alueet kuivuu, niin suuri osa ihmiskunnasta, ehkä jopa yli puolet ihmiskunnasta, joutuu siirtymään alueelta toiselle. Jos niin kun asiat menee todella huonosti, niin iso osa kaikista maailman ihmisistä jossakin vaiheessa kuolee ilmastonmuutoksen seurauksena. Mutta silloin kun jotain tällaista tapahtuu, niin se ei tapahdu sillä tavalla, että miljardit ihmiset, jotka ymmärtää, että nyt me varmaan kuollaan ja meidän lapset kuolee, niin ei ne tee niin, että ne rakentaa tai tekee itselleen ja lapsilleen arkkuja ja asettuu niihin kiltisti makaamaan, vaan ne tekee kaikkensa säilyäkseen hengissä ja kaikkensa, että heidän lapsensa säilyvät hengissä. Ja se tarkoittaa sitä, että niin kuin ihmiset, jotka joutuu siirtymään nykyisiltä asuinsijoiltaan, siirtyy sademetsiin kaskeamaan niitä ja kaikille jäljellä oleville ruohomaille ja soille viljelemään niitä jollakin semmoisella tavalla, mikä ei todennäköisesti niille sovi. Eli ennen kuin tämä koko kaos on ohi, niin mä en usko, että maapallo on jäljellä enää yhtään suojelualuetta hyvässä kunnossa. Ja sitten on vielä se, mitä tapahtuu merille. Me ei tiedetä vieläkään edes suurin piirtein montako eri eliölajia maapallolla asuu. Mantereita koskeva arvaus on 10 miljoonasta joihinkin 10 miljoonaan. Mutta valtameriä koskevat arvaukset on edelleen aivan tyhjän päällä. Koska aina kun ihminen on nähnyt syvän meren pohjasta 1/1000000 osan, koska meillä on vain muutama kilometrien syvyyteen sukeltava sukellusvene, ja ne pystyy vaan menemään suoraan alaspäin kuin kivi, viettämään pikkasen aikaa meren pohjassa ja sitten tulemaan saman tien takaisin. Mutta aina kun tutkii vähän tarkemmin 4 kilometrin merenpohjaa, niin ne löytää vähintään 1 uuden eliölajin. Viimeksi kun on yritetty tehdä jonkinlainen arvio siitä, montako eliölajia valtameren pohjalla voisi elää, niin löydettiin 350 000 eliötä ja niistä 1/5 oli tieteelle tunnettuja lajeja. Euroopassa uuden niin kuin sieni- tai kasvi- tai hyönteislajin löytyminen on aina suuri tapaus, mutta meristä löytyy jatkuvasti ei vain uusia lajeja, vaan uusia sukuja, uusia heimoja, uusia lahkoja, uusia luokkia, jopa uusia pääjaksoja. Linnut on luokka, nisäkkäät on luokka, selkärankaiset on pääjakso. Me ei tiedetä mitään merien biodiversiteetistä. Merissä on vähintään 170 000 niin sanottua merivuorta, eli tämmöistä merenalaista ja niistä tulivuorta. Mutta niitä saattaa itse asiassa olla
25 miljoonaa, jos lasketaan vähän matalammat huomioon. Niistä on tutkittu muutamia kymmeniä. Muutamia kymmeniä, mahdollisesti 25 miljoonasta. Suurin osa niiden lajeista on samoja lajeja kuin muilla merivuorilla, mutta todennäköisesti niillä on myös endemisiä lajeja. Ja aina kun ilmasto lämpenee, merien eliöille käy vielä huonommin kuin mannerten eliöille kahdesta eri syystä, joista se ilmiselvää on se, että kun lämpötilat nousee, merin pystyy liukenemaan vähemmän kaasuja, mukaan lukien vähemmän happea. Eli se pienentää merien happipitoisuutta. Ja vielä tärkeämpi on se, että sen tekijä, joka pitää valtamerien syvänteet hapellisena, on maapallon merivirtojen järjestelmä. Maapallon merivirtojen järjestelmä syntyy napa-alueella. Se syntyy sillä tavalla, että vettä virtaa kauas pohjoiseen kolmille alueille, se viilenee lähelle jäätymispistettä. Ja sitten sellaisilla alueilla, missä lämpötilat on nollan kummallakin puolella, syntyy tilanteita, joissa meri vuoroin jäätyy ja vuoroin sulaa. Ja kun meri jäätyy, sen sisällä tämä suola vapautuu toisaalta jään pinnalle ja toisaalta jään alle. Ja se vesi, joka vastaanottaa tämän jään alle vapautuvan suolan, joka on valmiiksi hirveän kylmää, sitä tulee yhtä aikaa hyvin runsas suolasta ja hyvin kylmää, ja se alkaa vajota pohja. Sitten se virtaa meren pohjalla syvällä etelään, ja tämän prosessin seurauksena pinnalla virtaa uutta vettä kohti pohjoista. Tämä on esimerkiksi se mekanismi, joka pitää Golfviran pohjoishaaraa käynnissä, mutta tämä on se mekanismi, jonka takia valtameren pohjalla voi olla yllättävän paljon erilaista elämää. Ja maapallon historiassa aina kun on tullut sellaisia tilanteita, että maapallon ilmasto on lämmennyt aika paljon, niin se on aina johtanut siihen, että suurin osa merien pohjan elimistöstä on kuollut sukupuuttoon. Ollaan tekemässä sitä samaa nyt itse. Ja on vielä yksi asia, mikä pitää mainita, eli se, että kolmannes siitä hiilidioksidista, mitä me lasketaan ilmakehään, liukenee valtamerin hiilihappona. Ja tämä muuttaa meriä happaavammaksi. Ja tämä on myös iso ongelma. Me tiedetään ihan tarkasti, että mitä enemmän meret happamoituu, sitä useampia erilaisia eliölajeja kuolee sukupuuttoon. Niin me tiedetään aika tarkkaan se, että missä vaiheessa mitkäkin eliöt katoaa meristä. Me tiedetään tämä sen takia, että merissä on merien pohjalla on aika matalissakin vesissä, esimerkiksi Välimerellä, on kuumia lähteitä, joista pulppuaa jatkuvasti paljon hiilidioksidia ylös. Ja niiden ympäristöön tulee tämän hiilidioksidin ansiosta tällainen happamuusgradientti. Eli vesi muuttuu pikkuhiljaa happamammaksi, mitä lähemmäksi me tullaan sitä kuumaa lähdettä. Ja merentutkijat on nähnyt, että tietyssä vaiheessa tietyt lajit katoaa, sitten kun mennään vähän happamampaan veteen, katoaa taas muita. Ja se on itse asiassa hirveän tarkasti selvillä, mitä tapahtuu. Ja me tiedetään, että jos me ei pystytä pysäyttämään ilmakehän hiilidioksidipitoisuuden kasvua, niin tämän vuosisadan aikana me menetetään esimerkiksi kaikki nykyaikaiset korallit. Mä tarkoitan nykyaikaisilla koralleilla aragoniittia rakennusaineenaan käyttäviä koralleja, eli niitä koralleja, joita on ollut maapallolla olemassa noin 55 miljoonan vuoden ajan. Niitä ei pystynyt syntymään niin kuin ennen kuin 55 miljoonaa vuotta sitten, koska silloin merien happamuus oli liian korkealla tasolla. Mutta nyt me kuvataan, mutta nämä nykyaikaiset korallit tarkoittaa kaikkia niitä hienoja koralleja. On olemassa myös yksinkertaisempia kalsiittia käyttäviä koralleja, jotka selvisivät tämän edellisen suuren happaman veden jakson yli hengissä. Mutta se koralliriuttojen niin kuin mieletön loisto ja valtava lajimäärä, joka on noin neljännes valtamerien tunnetuista lajeista, niin se perustuu aragoniittia käyttäviin koralleihin. Ja me ollaan
nyt pyyhkimässä vajaa vuosisadan kuluessa, ellei me tehdä korjausliikkeitä, koko tämä 55 miljoonan aikana syntynyt korallien ja kaikkien niistä riippuvaisten eliöiden loisto sukupuuttoa. Eli nämä neljä tekijää on tarkoittaa yhdessä sitä, että ilmastonmuutoksen pysäyttäminen on luonnon monimuotoisuuden säilyttämisen kannalta tärkeämpää kuin mikään muu. Toinen kysymys on sitten, että pystytäänkö me tekemään tämä. No, tällä hetkellä se näyttää pikkasen masentavalta, koska me on ollut yhteensä 29 kansainvälistä kokousta, jossa on päätetty, että tälle asialle tehdään jotakin, jossa on saavutettu suuri läpimurto ja ilmastosopu. Ja tämän 35 vuoden aikana, kun näitä kokouksia on ollut, hiilidioksidipäästöt on kuitenkin kasvanut yhteensä noin kohta 70% ja kasvaa edelleen. Eli tämä näyttää masentavalta, mutta todellisuudessa tilanne ei ole ihan niin masentava kuin se näyttää, koska samaan aikaan meillä on meidän niin kuin keinovalikoima on kuitenkin kasvanut huikealla tavalla. Me ollaan nyt ensimmäisen kerran semmoisessa tilanteessa, että meillä alkaa oikeastaan kaikilla osa-alueilla olla erittäin hyviä ratkaisuja olemassa, ikään kuin hyllyllä. Eli me ollaan nyt semmoisessa tilanteessa, että me voidaan ratkaista tämä ongelma aika nopeasti sen jälkeen, kun me päätetään tehdä sille jotakin. Näin ei ole aikaisemmin ollut, mutta näin on itse asiassa nyt. Me pystyttäisiin nyt niin kuin tuottamaan kaikki sähkömme, että siis kaikki energiamme aika helposti uusiutuvilla energiamuodoilla. Aurinkosähkö on nyt jo suurimmassa osassa maailmaa kaikkein halvin tapa tuottaa sähköä. Tuulisähkö on Suomessa ylivoimaisesti halvin tapa tuottaa sähköä. Aurinkosähkön hinta on vielä laskemassa dramaattisella tavalla sitä mukaan, kun me siirrytään piipohjaisista aurinkopaneeleista perovskiitiksi kutsuttuun materiaaliin. Suurin ero perovskiitin ja piin välillä on se, että silloin kun me rakennetaan piihin perustuvia aurinkopaneeleja tuottava tehdas, se tarvitsee melkein 10 eri tuotantolinjaa, ja kaikkien näiden tuotantolinjojen täytyy operoida tyhjiössä. Kun me tehdään tehdas, joka tuottaa perovskiittisia aurinkopaneeleja, me tarvitaan vain yksi hyvin yksinkertainen tuotantolinja, jonka ei tarvitse toimia tyhjiössä, vaan joka voi periaatteessa toimia esimerkiksi tässä tilassa. Ja, eli aurinkosähkö on halpenemassa vielä hyvin paljon nykyisestä. Ja me pystytään täydentämään sitä jatkossa myös entistä paremmin esimerkiksi geotermisellä sähköllä, koska on olemassa ja edelleen kehitteillä semmoisia porausmenetelmiä, jotka pystyy ratkaisevasti nykyistä halvemmalla tavalla tekemään vielä paljon syvempiä porausreikkiä, jopa 20 kilometriin asti. Se tarkoittaa sitä, että pystytään melkein kaikkialla maapallolla tulevaisuudessa suhteellisen pian tuottamaan suoraan syvällä maalämmöllä niin sanottua ylikriittistä höyryä. Eli käytännössä 400-500 asteista vettä. Ja tämä on merkittävää sen takia, että meidän sähköntuotanto tällä hetkellä perustuu suuriin höyryturbiineihin, jotka toimii just ylikriittisellä vedellä, vesihöyryllä, eli 400-500 asteisella vesihöyryllä. Ydinvoimalat toimii sillä hiiltä, maakaasua, öljyä käyttävät lämpövoimalat toimii sillä, mutta se ylikriittinen höyry tuotetaan tällä hetkellä joko ydinvoimalla tai fossiilisilla polttoaineilla, joskus biomassa, mutta yleensä fossiilisilla tai ydinvoimalla. Jatkossa me saadaan vastaavaa höyryä suoraan maan alta. Ota mieluummin kysymyksiä lopussa. Niin, eikö mieluummin lopussa? Joo, kyllä.
te ehkä olette kuullut tästä Espoossa tehdystä Deep Heat-kokeilusta. ST1 ja Mika Anttonen halusi osoittaa, että Suomessakin on mahdollista tuottaa geotermisella energialla kaukolämpöä, koska Anttosen idea oli se, että jos tämä toimii Suomessa, niin sitten se toimii kaikkialla maapallolla, koska Suomessa on maailman huonoimmat olosuhteet tuottaa geotermistä lämpöä, koska meillä on paksuin peruskallio ja meillä lämpötilat laskee todella hitaasti, kun mennään alaspäin. Ja no siihen palosi 100 miljoonaa ja se ei pysty tuottamaan kaukolämpöä taloudellisesti kannattavalla tavalla sen takia, että 8 kilometriä Espoon alapuolella sijaitseva kallio on ilmeisesti paljon luultua ehjempää tai siinä ei ole riittävästi halkeamia, jotka johtaisi vettä reiästä toiseen. Kukaan ei tiennyt tätä etukäteen. Se on tärkeä tieto ja mun mielestä sen hankkimisesta kannatti ehkä maksaa 100 miljoonaa, mutta tämä Deep Heat tai sen niin kuin taloudellinen epäonnistuminen ei tarkoita sitä, etteikö huomattavan suuri osa kaikesta meidän energiasta muualla maapallolla tulisi tai voisi tulla jatkossa geotermisestä sähköstä, koska Suomessa on tosiaan maailman huonoimmat olosuhteet tuottaa sitä. Se on muualla ratkaisevasti helpompaa. Mutta meillä on ollut iso ongelma se, tai niin kuin isoin tekijä, joka edelleen monissa maailman maissa, tai itse asiassa useimmissa maailman maissa jarruttaa aurinkosähkön ja tuulisähkön tulemista, on kysymys siitä, että mistä sähkö tulee silloin, kun aurinko ei paista ja ei tuule. Ja toisaalta tähän läheisesti liittyvä kysymys siitä, että mihin me pistetään ylimääräinen aurinkosähkö ja ylimääräinen tuulisähkö silloin, kun sitä syntyy liikaa. Tähän on olemassa hyviä vastauksia. Teollisuus on yrittänyt ehkä vähän liikaa ratkaista tätä akkujen avulla, mikä on huono ratkaisu, koska se kasvattaa taas tätä strategisten metallien kysyntää seuraavaksi. Mutta yksinkertaisin ratkaisu ja halvin ratkaisu tähän on itse asiassa niin sanottu toisen sukupolven pumppuvoimaa. Eli käytännössä se, että me aletaan ajatella koko olemassa olevaa patoallas- ja vesivoimalakapasiteettiamme ennen kaikkea tuuli- ja aurinkovoiman varavoimana ja sähkövarastona. Intiassa on jo muutamia merkittäviä pilottiprojekteja tekeillä, mutta kaikkein tärkein yksittäinen pilottiprojekti on Yhdysvalloissa. Se on Los Angelesin vesi- ja energiaosaston ja Kalifornian osavaltion projekti, jonka tavoitteena on muuttaa koko Colorado-joki tämmöiseksi toisen sukupolven pumppuvoimalaksi. Muun muassa Hooverin pato, joka on maapallon ehkä tämmöinen tunnetun ja ikonisen suurpato. Tämä siis tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että aina kun syntyy ylimääräistä tuuli- tai aurinkosähköä, niin pumpataan vettä ylävirtaan patoaltaasta toiseen. Ja silloin kun tarvitaan sähköä, kun ei synny riittävästi aurinkosähköä ja tuulisähköä, niin juoksutetaan vettä alavirtaan vesiturbiinien läpi. Meidän pitäisi mun mielestä Suomessa tehdä myös näin. Mä oon sanonut tämän ennenkin, ja tämä saattaa kuulostaa suuruuden hullulta, mutta mun mielestä meidän pitäisi ryhtyä vakavasti ajamaan semmoista ehdotusta, että me ruvettaisiin katsomaan uudestaan koko meidän tai kaikkia meidän valjastettuja jokia, kaikkia jokia, mihin me ollaan tehty patoja. Ja niin kuin sanottaisiin, että nämä kaikki joet täytyy joko ennallistaa tai muuttaa toisen sukupolven pumppuvoimalaksi. Eli mun mielestä mä oon ihan vakavasti sitä mieltä, että näin pitäisi tehdä. Eli kaikki olemassa olevat valjastetut joet tai valjastetut jokiosuudet pitäisi joko ennallistaa
vaelluskalakantojen pelastamiseksi tai sitten muuttaa toisen sukupolven pumppuvoimaloiksi niin, että aina kun syntyy talvella ylimääräistä tuulisähköä, tuulisina päivinä pumpataan vettä yläjuoksulle patoaltaasta toiseen. Sama vesi voisi jopa kymmeniä kertoja saman talven aikana vuoroin varastoida sähköä ja vuoroin tuottaa sitä. Tämä on niin kuin yksinkertaisin ratkaisu kaikkiin näihin ongelmiin, mitä niin kuin 100-prosenttisesti uusiutuvaan energiaan perustuvan energiajärjestelmän tiellä on. Mä sanon tästä ilmastonmuutoksen torjumisesta ja sen keinovalikoimasta vielä yhden asian, eli sen, että sen niin kuin vaikein yksittäinen palanen on se, että millä tavalla me korvataan öljy- ja fossiiliset polttoaineet vaatekuitujen, öljypohjaisten hiilikuitujen, asfaltin tuotannossa, millä me korvataan betoni ja millä me korvataan terästä ja muita metalleja mahdollisimman paljon. Näitä pidetään niin kuin tämän hiiliongelman kaikkein vaikeimpina yksittäisinä osaongelmina. Ja mä itse on sitä mieltä, että meillä ei oikeastaan ole näihin osaongelmiin muuta kuin yksi hyvä osaratkaisu. Eli meillä ei ole muuta kuin yksi vaihtoehtoinen raaka-ainepohja, ja se on puu ja muu biomassa. Ja teknisestihän siinä ei ole mitään ongelmaa, koska ensimmäiset muovit tehtiin puusta, ensimmäiset vaatteissa käytetyt keinokujut tehtiin puusta. Sitten keinokujut alettiin tehdä öljystä, koska öljyjalostusteollisuuden sivutuotteena syntyi erilaisia kemikaaleja, jotka oli lähes ilmainen raaka-ainepohja kemian teollisuudelle ja vaateteollisuudelle ja jatkossa muovateollisuudelle. Mutta jos me ryhdytään ratkaisemaan näitä kaikkia ongelmia tämmöisen nykyaikaisen biotalouden kautta ja myös korvaamaan metalleja puusta ja muusta biomassasta valmistetuilla hiilikuidulla, niin me tietysti tarvitaan hirveä määrä puuta ja muuta biomassaa raaka-aineeksi. Ja tietysti jos me ruvetaan hankkimaan näitä raaka-aineita sillä tavalla, että otetaan meidän omia metsiä tehokkaampaan käyttöön tai ruvetaan hyödyntämään maapallon muualla sijaitsevia jäljellä metsiä ja vuohomaita ja soita niiden tuottamiseen, niin päädytään ojasta allikkoon, koska kaikkien näiden ekosysteemien maaperässä on valtavan suuria hiilivarastoja, jotka vapautuu ilmakehään, jos otetaan tämmöisen hyvin tehokkaaseen puun ja biomassan viljelyn käyttöön. Eli näillä alueilla mun mielestä ainoa järkevä ratkaisu on se, että me aletaan maailmanlaajuisesti käyttää tai niin kuin kuluttaa vähemmän lihaa ja muita eläinperäisiä tuotteita ja siirrytään voimakkaammin kasvisperäiseen ruokavalioon. Se, että tässä on tietysti valtavia eroja eri alueiden välillä maapallolla. Tämä ei ole niin relevanttia esimerkiksi ehkä Lapissa. Mä en niin kuin nyt sano, että Lapissa pitäisi poronhoito lopettaa, mutta esimerkiksi Amazonasin sademetsien tuhoutuminen on liittynyt 90-prosenttisesti karjan kasvatukseen, joko laidunmaiden raivaamiseen tai rehupeltojen raivaamiseen. Ja maailmanlaajuisesti me ollaan semmoisessa tilanteessa, missä teollinen eläintuotanto on tämmöinen valtavan suuri käänteinen ruokatehdas, joka ei itse asiassa oikeastaan tuota ruokaa, vaan muuttaa valtavan suuren määrän
korkeatasosta ihmisille kelpaavaa ruokaa noin 10 kertaa pienemmäksi määräksi eläinperäisiä elintarvikkeita. Ja jos me päästään tässä asiassa liikkeelle merkittävällä tavalla maailmanlaajuisesti, niin meillä vapautuu eläintuotannosta eri puolilla maailmaa valtavan suuria pinta-aloja, joiden alueella olisi mahdollista tuottaa öljyä korvaavia hiilikuituja ja vaatekuituja ja bitumia, joita voitaisiin korvata teihin käytetty asfaltti. Ja, näillä mailla voitaisiin tuottaa myös erilaisia biopohjaisia materiaaleja, joilla voitaisiin korvata iso osa metalleista ja niin poispäin. Tämä on niin kuin alue, millä eteneminen on tavallaan ollut tuskallisenkin hidasta, mutta sitä on kuitenkin tapahtunut, koska esimerkiksi tämmöisen Global Data-nimisen analyysiyhtiö, joka kerää taloustietoa sadoille hyvin suurille yrityksille, niin sen mukaan lähes 70% kaikista maailman ihmisistä tällä hetkellä miettii sitä, että pitäisikö heidän siirtyä kasvispainotteisempaan ruokavalioon tai lopettaa lihansyönti kokonaan. Tämä trendi on kaikkein voimakkain Aasian maissa, mutta merkittävä myös Pohjois-Amerikassa ja Euroopassa. Mutta pointtina on, tai niin kuin se pää tärkein argumentti tai niin kuin pointti tässä oli se, että vaikka niin kuin tilanne näyttää masentavalta näiden kansainvälisten ilmastosopimusneuvottelujen näkökulmasta, niin se ei ehkä ole ihan niin huono kuin miltä se näyttää. Ja että meillä on tässä asiassa toivoa. Mutta sitten on se kaikkein niin kuin hankalin juttu, eli se, että me uhataan joutua tässä asiassa puun ja kuoren väliin siinä mielessä, että monet näistä tällä hetkellä ehdotetuista ratkaisuista kasvattaisi niin sanottujen strategisten metallien kysyntää huomattavan paljon. Strategisilla metalleilla mä tässä yhteydessä tarkoitan niin sanottuja harvinaisia maametalleja tai lantanideja. Harvinaiset maametallit on huono termi, koska ne ei todellisuudessa ole kauhean harvinaisia. Ne vaan yleensä esiintyy aika pieninä pitoisuuksina. Ja näiden harvinaisten maametallien ohella litiumia, kuparia, nikkeliä ja kobolttia. Kupari voi olla se kaikkein suurin ongelma tässä. Jos niin tätä maapallolla on tällä hetkellä noin 17 000 isoa kaivosta ja maailmanlaajuisesti suunnitteilla on 45 000 lisää. Ja 80% näistä kaikista kaivoksista tuottaisi ainakin osittain semmoisia metalleja, mitä tarvitaan esimerkiksi aurinkopaneeleissa, sähköautoissa ja tuulivoimaloissa. Näiden samojen metallien kysyntä kasvaa tietysti myös muista syistä. Viime aikoina on monilla eri tahoilla ehkä tietoisesti pikkasen liioiteltu sitä, että miten paljon just uusiutuvan energian tuotanto kasvattaisi näiden metallien kysyntää. Ja tämä on osittain ollut mun mielestä vähän tarkoitushakustakin. Mutta on totta, että niin kun tuulivoimalat tarvitsee suhteellisen paljon erityisesti kuparia. Myös aurinkovoimalat tarvitsee sitä edelleen. Jos niin kun asettaa ne mittasuhteita niin kun oikeisiin, karkeasti oikeisiin niin kun suhteisiinsa, niin
jos me haluttaisiin tuottaa ihmiskunnan nykyisin kuluttama sähkö kokonaan merituulivoimaloilla, niin me tarvittaisiin suurin piirtein maapallon 1,5 vuoden nykyinen kuparin tuotanto siihen, jotta me pystyttäisiin tuottamaan 2000 gigawattia jatkuvaa sähkötehoa pelkällä merituulivoimalla. Ja meidän tietenkään kannata kaikkea maailman sähköä merituulivoimalla tuottaa, mutta tähän siis menisi maapallon 1,5 vuoden kuparin tuotanto. Kuparin tuotanto on tällä hetkellä vähän yli 20 miljoonaa tonnia vuodessa. Jos me haluttaisiin tuottaa kaikki maailman nykyinen sähköteho maalle rakennetulla tuulimyllyllä, niin se vaatisi noin 1 vuoden kuparin tuotannon. Jos me haluttaisiin tuottaa muutamia vuosia sitten käytössä olevilla aurinkopaneelilla maailman nykyinen sähköteho kokonaan, niin se olisi ollut muutaman vuoden kuparin tuotanto. Nykyään se vaatisi vajaan vuoden verran maapallon kuparin tuotantoa nykyisellä tasolla. Eli nämä ei ole vielä mahdottomia lukuja. Tähän me pystytään. Tietysti jos me halutaan tuottaa kaikki muukin energia, siis koko maapallon energia, ei vaan nykyistä sähkön tuotantoa, niin kuin aurinko- ja tuulivoimalla, niin silloin nämä luvut pitää kertoa noin 3. Maapallon primäärienergian tuotanto on tällä hetkellä noin 16 000 gigawattia, mutta siitä niin kuin 6 000 tai 7 000 gigawattia on ydinvoimaloiden ja lämpövoimaloiden tuottamaa hukkalämpöä, ja sähkö on myös hyvin niin kuin tämmöinen tehokas energiamuoto. Sitä tarvitaan useimpiin tarkoituksiin vähemmän kuin muita tämmöisiä vähän krouvimpia energiantuotannon muotoja. Eli me pystyttäisiin korvaamaan koko maapallon energiankulutus käytännössä tuottamalla 3 kertaa nykyistä suurempi määrä sähköä. Jolloin me tarvittaisiin muutaman vuoden kuparin tuotanto pelkästään uusiutuvaa energiaa varten. Tähän me pystytään ilman suurempia ongelmia. Mutta se, mikä on sitten isompi ongelma, on itse asiassa sähköautot. Koska sähköautot tarvitsee niin kuin kuparia akkuihinsa, sähköautojen akkuihin menee litiumia, nikkeliä ja kobolttia. Ja lisäksi sähköautot, vaikka niiden akkuihin ei menisi yhtään kuparia, niin niiden kuparin tarve on muuten noin 80 kiloa per auto, kun se on polttomoottoriautoissa noin 20 kiloa. Ja jos meillä on tulevaisuudessa maapallolla niin kuin 1 miljardi tai 2 miljardia tai 3 miljardia sähköautoa, niin tämä on tietty ongelma. Ja niin kuin jos me ei tehdä tiettyjä korjausliikkeitä, niin se tarkoittaa sitä, että on suuria paineita avata iso osa näistä suunnitelluista 45 000 kaivoksista, mantereiden suunnitelluista kaivoksista. Ja yhden laskelman mukaan, jos nämä kaikki 45 000 kaivosta avataan, niin niillä on negatiivinen vaikutus noin 5 miljardiin maahehtaariin. Tämä vaikutus tulee ennen kautta näitä kaivoksia varten rakennettujen uusien teiden kautta ja sen kautta, että teitä pitkin vaeltaa uudisasukkaita syrjäisille alueille. Ja usein se johtaa siihen, että niin kuin hyväkuntoisia, lähes luonnontilaisia metsiä, ruohomaita, kosteikkoja aletaan raivata pelloiksi tai laitumiksi kasviviljelle tai viljellä muulla tavalla. Näistä 5 miljardista hehtaarista, jotka kärsisi tutkimusten mukaan uusien kaivosten avaamisesta, niistä 31% on semmoisia, jotka on suojelualueita tai jotka on laskettu tärkeäksi biodiversiteetin suojelun kannalta. Tämä laskelma perustuu siihen, että kaivoksella niin olisi vaikutus noin 50 kilometrin säteellä ympäristöönsä. Se voi olla, se 50 kilometriä voi olla pikkasen vähän.
Ja myös, jos me kasvatetaan tiettyjen metallien tuotantoa näin paljon, se kasvattaa sitten myös toisilla alueilla kasvihuonekaasupäästöjä merkittävästi. Tai tyypillisessä sähköauton akussa on 8 kiloa liittiumia, 50 kiloa nikkeliä ja 5 kiloa kobolttia. Se on yksi keskiarvo. Nämä vaihtelee tietysti designista riippuen. Mutta aina kun tuotetaan tonni kobolttia, niin päästetään ilmakehään tämän prosessoinnin kautta keskimäärin 55 tonnia hiilidioksidia. Liittiumilla vastaava suhde on lähes yhtä paha, tonni liittiumia tuottaa 50 tonnia hiilidioksidia ja tonni nikkeliä noin 10 tonnia hiilidioksidia. Yksi mahdollisuus on, joka on ollut viime aikoina esillä yhä useammin, on se, että hankitaan osa näistä strategisista metalleista merenpohjalta. Ja se tarkoittaa lähinnä 3 eri asiaa, jotka mun mielestä on kaikki aika kammottavia ideoita. Josta ensimmäinen on se, että ruvetaan hyödyntämään merenpohjan niin sanottuja monimetallinoduulikenttiä. Suuri osa tämän merenpohjalla on valtavia alueita, jotka on osittain tämmöisten niin kuin merivedestä pitkän ajan kuluessa saostuneiden metallipitoisten möykkyjen peitossa. Ne on niin sanottuja mangaaninoduleita tai nykyään sanotaan monimetallinoduleja. Ne on syntynyt vähän samalla tavalla kuin helmet, eli niissä on joku pieni ydin, jonka ympärille sen ydin on alkanut saostaa merivedestä pikkuhiljaa näitä erilaisia metalleja. Se voi olla esimerkiksi 12 miljoonaa vuotta vanha jättiläisvalkohain hammasta jotakin, tai niin kuin pieni pala valhaanhuuta tai jotain tämmöistä. Ne on tyypillisesti kuitenkin monta miljoonaa vuotta vanhoja. Ja niitä on tämmöisinä laajoina kenttinä, joista tunnetun ja eniten esillä ollut on Tyynenmeren pohjalla oleva Clarion Clipperton monimetallikenttä. CCZ, Clarion Clipperton Zone. Se on 400 miljoonan hehtaarin laajuinen noduulikenttä, jonka alueella on joihin paikoin jopa 100 tonnia näitä noduleja hehtaaria kohti, mutta ehkä 10 tonnia per hehtaari olisi kuitenkin vähän niin kuin parempi keskiarvo. Tämä kuulostaa paljolta, mutta suurin osa näistä nodulien painosta on itse asiassa vettä. Ja sitten jäljellä olevasta osuudesta suurin osa on mangaania. 3% on näitä strategisia metalleja, eli kobolttia, nikkeliä ja kuparia. Kuparia on noin 1%. Eli jos me haluttaisiin tuottaa sähköautojen vaatima kupari tällä tavalla, niin me jouduttaisiin niin itse asiassa se, niin se olisi lähes hehtaari per sähköauto, yksi sähköauto, olettaen, että kaikki kupari kierrätetään sitten jatkossa. Mutta, eli tämä ei ole minusta hyvä idea. Varsinkin kun muistetaan, että me ei vieläkään tiedetä, mitä siellä merenpohjalla on. Me ei vieläkään tiedetä, onko syvän merenpohjalla on siellä 10 miljoonaa lajia, 30 miljoonaa lajia vai 100 miljoonaa eri eliölajia. Meidän ei kannattaisi ruveta mylläämään satoja miljoonia tai jopa miljardeja hehtaaria merenpohjaa metallien hankkimiseksi. Toinen ja vielä kamalampi ehdotus on merivuorien pintakerroksen hyödyntäminen merenalaiseen kaivostoimintaan. Koska se merivuorien pintakallio, se on saostanut merivedestä
niin kuin metalleja vähän samalla tavalla kuin nämä nodulit ja niiden ytimet. Niissä on usein semmoinen loput kerros kuin erilaisia metalleja. Mutta jos se hyödynnetään, niin se tarkoittaa sitä, että se täytyy pyyhkäistä se koko merivuoren pinta ja kaikki ne eliöt, mitä niillä on, niin pois alta ensin. Ja merivuoria voi tosiaan olla aika paljon ja niistä muutamia kymmeniä on tutkittu ja meillä ei ole minkäänlaista käsitystä, miten paljon endemisiä lajeja niillä on. Kolmas on se, että hyödynnetään tämmöisiä vulkaanisia kuumia lähteitä, tuliperäisiä kuumia lähteitä, joita on tämmöiset mustat savuttajat. Koska nähnyt varmaan kuvia niistä, se musta savu, joka niin tulee tämmöisistä merenpohjan kuumista lähteistä veteen, niin se ei tietenkään ole savua, vaan se on vettä, johon on liuennut hirveän paljon erilaisia metalleja ja muita mineraaleja. Ja ne saostuu näiden lähteiden tämmöisiksi torneiksi tai sitten niin kuin erityisiksi muissa muodostumissa. Ja näitä myös halutaan ryhtyä hyödyntämään. Tämä on myös erittäin huono idea sen takia, että näistä me tiedetään, että niissä on niin kuin, että niissä on hyvin rikas oma eliöstönsä. Ja usein niin kuin tietyt lajit elää vain muutaman tämmöisen lähellä toisiaan sijaitsevan kuuman lähteen alle. Eikä niitäkään niin kuin loppuun saakka tutkittu. Ja sitten tietysti olen nyt puhunut, pitää vielä mainita tämä ilmiö, mikä meillä on ollut hirveän paljon esillä Talvivaaran yhteydessä, että suuri osa näistä ehdotetuista kaivoksista, 45 000 mantereelle tulevasta kaivoksesta, niin sisältäisi rikkipitoisia malmeja, vähän niin kuin meidän Talvivaara. Ja meidän Talvivaaran suurin ongelma on se, että siinä on nikkeliä ja kobolttia aika pieninä pitoisuuksina. Mutta kobolttiin verrattuna se kaivos synnyttäisi 5000 kertaa talteen saatua kobolttimäärää suuremman määrän sivukiveä ja nikkeliin verrattuna 500 kertaa suuremman määrän sivukiveä eli kaivosjätettä. Ja Terrafamen oman jätehuolto- ja ympäristövaikutusselvityksen mukaan tämä syntyvä sivukivi eli kaivosjäte pitäisi sisällään 8,1% rikkiä. Eli Terrafame itse niin kuin omassa ympäristövaikutus- ja jätehuoltoraportissaan toteaa, että se ei saa talteen tämän Talvivaaran mustaliuskeen sisältämästä rikistä kuin pienen osan. Että sitten rikistä 90% jää jotka sisältää 8,1% rikkiä. Eli niihin, jos se koko esiintymä hyödynnetään, niin siihen jää 160 miljoonaa tonnia rikkiä, joka on semmoisessa muodossa, että se niinku reagoi sadeveden kanssa ja rupeaa tuottamaan rikkihappoa, ja se rikkihappo liuottaa niistä kaivosjätekasoista raskasmetalleja alapuolisiin vesistöihin. Roomalaisten 2000 vuotta sitten perustamat, vähän samantyyppisiin malmioihin perustamat kaivokset on edelleen 2000 vuotta myöhemmin iso ympäristöongelma, koska niissä sitä sadevesi edelleen liuottaa tai niin reagoi rikin kanssa ja tuottaa edelleen rikkihappoja. Se rikkihappo edelleen niin kuin laskee suuria määriä raskasmetalleja alapuolisiin vesistöihin. Ja jos me joudutaan perustamaan nämä kaikki kaivokset, niin näin tulee tapahtumaan tosi monille joille. Talvivaaran yhteydessään sanottiin, että Suomessa on kymmeniä vesistöjä. Haittaako se niin kauheasti, jos kaksi niistä saastuu? Mutta jos me toistetaan tämä monta kertaa, niin jälki on aivan kammottava. Mutta tämä nyt menee vähän masentavaksi, mutta
tämä nyt pitää kuitenkin käsitellä, okay. Tämä masentavakin puoli. Mutta siirrytään siihen, että mitä tälle ongelmalle voi tehdä ja millä strategialla niin kuin kannattaa pyrkiä muuttamaan tätä huonoa skenaariota. No tietysti ilmiselvä yksi ratkaisu on se, että yritetään saada ihmiset kuluttamaan vähemmän. Ja se olisi niin kuin ilmiselvästi kaikkein älykkäintä, mutta me tiedetään kaikki kokemuksesta, että se ei ole ihan helppoa. Ympäristöjärjestöt on yrittänyt sitä vuosikymmenien ajan ja me ei olla siitä kauhean hyvin päästy eteenpäin. Ehkä jos tulevaisuudessa tulee entistä kamalampia ympäristökatastrofeja, niin kyllä se sitten varmaan rupeaa toimimaan, mutta en tiedä, miten paljon me saadaan sitä kautta aikaan aikaisemmin. Pitää tietysti edelleen yrittää. Se, missä on paljon suuremmat mahdollisuudet, on tehdä kaikki, mitä voidaan kierrätyksen edistämiseksi. Ja niin kuin, pitää vaatia tehokkaampaa kiertotaloutta ja parempia satsauksia siihen. Tämä on tapahtumassa jo jossakin määrin, mutta tällä alalla tapahtuu ehkä vieläkin hirveän paljon vähemmän kuin mitä pitäisi tapahtua. Koska edelleen me ollaan semmoisessa tilanteessa, että niin kuin näistä strategisista metalleista, niistä kierrätetään, saadaan uudelleen käyttöön yllättävän pieni osa. Se on edelleen osittain puhetta. Totta kai se niin kuin, kyse on siitä, että se on usein edelleen liian kallista, koska ne määrät on niin pieniä, että firmojen ei ole vielä kannattavaa kehittää sitä tekniikkaa, mutta varsinkin kun näitä, esimerkiksi näitä harvinaisia maametalleja käytetään moniin tarkoituksiin, niin järjettömän pieninä määrinä. Mutta tässä on hirveän paljon semmoista, mikä voitaisiin tehdä paremmin ja pitää vaatia, että tässä edetään nopeammin ja tehdään enemmän. Kolmas hyvä tie on sitten se, että etsitään erilaisia tapoja, millä me voidaan korvata näitä strategisia metalleja, jotka on suurin ongelma jollakin muulla. Ja tällä alalla tapahtuu paljon, mutta voisi myös tapahtua aika paljon enemmän. Aurinkopaneelit on mahdollista valmistaa niin, että niissä ei tarvita ollenkaan kuparia. Ja tämä todennäköisesti tulee tapahtumaan. Tuulimyllyssä sitä on aika vaikea korvata. Siinä ei ehkä ole niin paljon tehtävissä. Se mitä pitäisi ehdottomasti vaatia on, että sähköautojen akuissa siirryttäisiin pois litiumakuista. Esimerkiksi natriumakku. Se on täysin järjetöntä, että Suomen hallitus satsaa pelkästään litiumakkuihin. Varsinkin kun yksi Suomessa päämajansa pitävä firma, eli Broadbit Batteries, on kehittänyt maailman edelleen selvästi parhaan natriumakun. Broadbit Batteriesin natriumakku on niin kuin mahdollista ladata ratkaisevasti nopeammin kuin litiumakut. Sen pystyy varastoimaan pikkasen enemmän sähköä kiloa kohti ja se on paljon halvempi valmistaa. Ja se pystytään tekemään sellaisista materiaaleista, joita meillä on yllin kyllin jätemateriaaleina kaikkialla maapallolla. Se ei tarvitse yhtään kuparia, nikkeliä, koboltia tai litiumia, vaan sen niin kuin pääasialliset raaka-aineet on natrium, hiili, rikki ja hiili. Mutta Suomen valtiovalta on osoittanut täydellistä ei-kiinnostuneisuutta tätä mahdollisuutta kohti, koska meillä on satsattu miljardeja Talvivaaraan ja toivotaan, että ne miljardit tulisi jossakin vaiheessa takaisin sieltä koboltin ja nikkelin tuotannon, osittain uraanin tuotannon kautta. Monet unelmoi varmaan muistakin mustaliuskeeseen tehdyistä kaivoksista ja Keski-Pohjanmaalla unelmoidaan niistä niin kuin liittion kaivoksista. Mutta ei tässä ole ympäristön kannalta mitään järkeä,
natriumakut olisi myös osaratkaisu tähän tuuli- ja aurinkosähkön varastointiongelmaan, koska niissä ei ole sellaista ylärajaa, minkä verran niitä pystyttäisiin tuottamaan niin keskeisten raaka-aineiden saatavuuden seurauksena. Jokainen maailman jokainen niin kuin, laitos, joka tuottaa makeita vettä merivedestä, tuottaa sivutuotteenaan valtavia määriä natriumia, eli merisuolan tärkeintä ainesosaa joka päivä. Ja natriumin hankintahinta on edelleen reilusti miinuksen puolella, koska suolanpoistolaitokset maksaa siitä, jos sitä hakee sieltä pois. Eli siis natriumakkujen raaka-aineet on jo vain ilmaisia, vaan ne maksaa vähemmän kuin ei mitään. Ja sitten mä olen sitä mieltä, että meidän pitäisi myös etsiä tapoja korvata terästä ja muita metalleja puu- ja biomassapohjaisilla hiilikuidulla. Mikä tarkoittaa sitä, että meidän täytyy jossakin päin maailmaa tuottaa puuta ja biomassaa tämmöistä tuotantoa varten. Mutta tropiikissa on aivan järjettömän helppo tuottaa suuria määriä puuta ja biomassaa, koska se kasvaa 10 kertaa nopeammin kuin meillä. Ei meidän tarvitse lähteä siitä, että se kaikki täällä Suomessa kasvaa. Mutta hiilikuidut on häkellyttävä materiaali. Ne on 5 kertaa terästä kevyempiä ja 10 kertaa terästä lujempia, tai hyvälaatuiset hiilikuidut. Niillä voidaan korvata hyvin monia metalleja hyvin monissa eri tehtävissä. Mutta nykyään ne on yksi kaikkein hiili-intensiivisimpiä tunnettuja materiaaleja, koska ne valmistetaan öljystä. Mutta ne olisi myös mahdollista tehdä puusta. Silloin täytyy tehdä niin, että puu on tavallaan samanlainen komposiittimateriaali kuin hiilikuitu. Eli siinä on tämmöisiä pitkiä säikeitä, eli selluloosa, ja sitten siinä on niin kuin liimaa, joka yhdistää ne toisiinsa, eli lignini. Eli ne on vähän samanlainen materiaali kuin hiilikuitu, missä on öljypohjaisia pitkiä hiilestä koostuvia säikeitä nippuina, ja ne on liimattu epoksilla yhteen. Mut jos puussa niin kuin lignini ja selluloosa otetaan ensin erilleen ja sitten yhdistetään toisiinsa pikkasen muunnetussa muodossa, niin saadaan yhden hyvää hiilikuitumaista materiaalia kuin nämä öljypohjaiset. Ja mä en voi mennä luetella kaikkia mahdollisia keinoja korvata näitä strategisia metalleja jollakin muulla, koska niitä on erittäin paljon. Mutta tässä oli muutamia tärkeimpiä, mutta oleellista on niin kuin painostaa valtioita, Suomea ja muiden maiden valtioita, tekemään enemmän tällä alalla ja varmistamaan, että tällä alalla tapahtuu kaikki se, mitä voidaan tehdä. Yhtiöille pitää sanoa, että teidän pitää keksiä tapoja korvata näitä tiettyjä ongelmallisia metalleja jollakin muulla, koska se on useimmissa tapauksissa mahdollista. Mutta tästä huolimatta on jonkin verran sellaisia tilanteita, missä näiden ei pystytä tekemään tai ei tulla tekemään. Eli jossakin määrin me tarvitaan tulevaisuudessa myös tämmöisiä neitseellisiä metalleja. Vaikka me saataisiin kiertotalous ja kierrätys toimimaan paljon paremmin ja vaikka me osa näistä pystyttäisiin korvaamaan jollakin tavalla ja vaikka saataisiin niin kuin ihmisiä kuluttamaan vähän vähemmän, niin mä luulen, että tämä vihreä siirtymä silti tulee jonkin verran kasvattamaan neitseellisten metallien tarvetta tiettyjen alkuaineiden osalla. Ja mitkä on parhaat tavat hankkia ne metallit, joita me ei pystytä millään muulla korvaamaan? Ää,
on ainakin kolme ilmiselvää mahdollisuutta, jotka on myös semmoisia, että meidän pitäisi yhteistyössä muiden maiden ympäristöjärjestöjen kanssa vaatia, että näihin satsataan mahdollisimman paljon. Että tämä niin tarvittavien strategisten metallien hankinta pyritään hoitamaan ensisijaisesti näitä reittejä pitkin. Yksi on veden täyttämien kaivosten ottaminen uudestaan käyttöön. Koska Euroopan unionin alueella, pelkästään Euroopan unionin alueella on 30 000 vanhaa kaivosta, jotka on aikanaan otettu käyttöön, jotka on sitten hylätty sen takia, että ne on täyttynyt vedellä ja ne on alkanut olla niin syviä, että se veden pumppaaminen pois niistä on muuttunut liian kalliiksi ja liian energiaintensiiviksi. Niitä ei ole enää yksinkertaisesti kannattanut käyttää. Mutta useimmissa näissä tapauksissa niitä esiintymiä ei ole käytetty loppuun. Nämä on rikkaimmat Euroopan alueella olleet tai edelleen olevat metalliesiintymät. Ja niistä vain osa on hyödynnetty. Suurin osa niistä on todennäköisesti edelleen hyödyntämättä. Ja nämä on hyvin, hyvin suuri osa kaikista Euroopan suuria pitoisuuksia sisältävistä kaivoksista, koska Euroopassa on harrastettu kaivostoimintaa tuhansien vuosien ajan. Eurooppa on tuhansien vuosien ajan ollut hyvin tiheään asuttu maanosa. Eli melkein kaikki hyvät paikat on löydetty. Ja suurin osa on niistä niin kuin jätetty kesken. Eli itse asiassa tämä on niin kuin yksi niitä alueita, missä Euroopan unioni mun mielestä tällä hetkellä tekee oikeasti hyvää työtä, vaikka mä olen sitä muuten niin kauhean innostunut. Niin tässä mun pitää sitä vähän kehua. Euroopan unionilla on niin sanottu VAMOS-niminen projekti, joka kehittää veden alla toimivaa kaivosteknologiaa. Siis kaivosrobotteja, jotka voisi toimia myös veden alla, jopa hyvin syvässä vedessä, ja joiden avulla pystyttäisiin ottamaan käyttöön nämä kaikki vanhat veden täyttämät kaivokset, ilman että tarvitsisi perustaa yhtään uutta kaivosta. Ja tämä on mun mielestä yksi hyvä idea. Euroopan unionin todella pitäisi tehdä jotain tällaista, koska tällä hetkellä tilanne on se, että Euroopan unioni kuluttaa 30% maapallon kaikista uusista neitseellisistä metalleista ja tuottaa itse 2-3%. Eli niin, olisi niin kuin reilua, että täällä vähän niin kuin yrittäisi korjata tilannetta. Toinen erittäin kiinnostava mahdollisuus liittyy siihen, mitä mä aikaisemmin jo sanoin, geotermisestä sähköstä ja geotermisen sähkön tuottamisesta ylikriittisellä höyryllä, eli syvältä maan sisältä tulevalla 400 tai 500 asteisella höyryllä. Ylikriittinen höyry on paitsi hyvä tapa tuottaa energiaa, se on myös kaikkein tehokkain tunnettu liuoti. Eli kun syvältä maasta tulee 400 tai 500 asteista höyryä, se tuo mukanaan tähän veteen liuenneita metalleja myös. Kaikkia alkuainetta olukon sisältämiä metalleja. Eli sen jälkeen, kun se on pyörittänyt höyryturbiineja, niistä voitaisiin saostaa nämä metallit pois ennen kuin se menee uudestaan sinne maan alle kuumenemaan ja tuottamaan taas höyryä, jolloin se seuraavalla kierroksella tuo taas lisää metalleja. Tämä on alun perin islantilaisten idea. Islantilaiset yrittivät ensimmäisenä Iceland Deep Drillin projektin kautta. Ne on vielä saanut sitä kunnolla toimimaan. Yhdysvaltalaiset on nyt ehkä ottanut tässä kärkiaseman osittain sen takia, että ne on tämmöinen Waze Energy-niminen firma, joka on kehittänyt tämmöistä syväporaustekniikkaa, jossa yhdistetään vanhanaikaista poraustekniikkaa hyvin voimakkaasiin mikroaaltosäteisiin, jotka ikään kuin höyrystää kalliota ja jolla on mahdollista porata nopeammin ja halvemmalla hyvin syvälle. On täysin mahdollista ja itse asiassa sanoisin, että ehkä jopa luultavaa, että aika suuri osa kaikista
metalleista tullaan tulevaisuudessa saamaan geotermisen sähkön ja lämmön tuotannon sivutuotteena. Mutta tämä on se suunta, mihin meidän pitäisi nyt painostaa hallituksia menemään, tai hallitusten pitäisi pakottaa yhtiöt menemään tähän suuntaan eri puolilla maailmaa mahdollisimman nopeasti, että ei tule tämmöistä välivaihetta, jossa ne 45 000 suurta avolouhasta ehditään perustaa sitä ennen. Vaan pitää sanoa, että jos on olemassa näitä parempia tapoja, niin pitää keskittyä niihin ja jättää nämä merenpohjan suunnattomat louhokset ja nämä kaikki isot avolouhokset tekemättä. Kolmas kiinnostava mahdollisuus on itse asiassa eräänlaiset kaivoksina toimivat metsät ja pellot. Koska meillä on semmoisia maannoksia eri puolilla maailmaa, jotka soveltuu huonosti tavanomaiseen maanviljelykseen, jotka on aika hedelmättömiä, jotka soveltuu huonosti viljelykasveille osittain sen takia, että, niiden, että maaperässä on paljon erilaisia raskasmetalleja. Mut sitten meillä on joitakin kasveja, jotka jostakin kummallisesta syystä rakastaa erilaisia raskasmetalleja, jotka on esimerkiksi nikkelin rakastajia. Ja poimii tämmöisistä maista, tämmöisistä maannoksista nikkeliä niin tehokkaasti. Ja on tehty jonkin verran kokeiluja siitä, että voiko tämmöisillä alueilla esimerkiksi nikkeliä hankkia sillä tavalla, että istutetaan tietyille maille semmoisia puita, puulajeja ja kasvilajeja, jotka pyydystää esimerkiksi nikkeliä erityisen tehokkaasti. Ja tulokset on häkellyttävän lupaavia. Pystytään tällä tavalla hankkimaan osa näistä strategisista metalleista suhteen. Tämä on mulle, mä en tiedä, mutta vois kuvitella, että siellä. Sä tiedät? Joo. Okei. Okay. Se on joku vielä. Niin ja sitten itse asiassa mä olen puhunut pahoja sanoja merenalaisesta kaivostoiminnasta syystäkin, mutta on yksi merenalaisen kaivostoiminnan muoto, johon mä itse asiassa uskon ja jota mä itse jopa kannata. Japanilaiset tutkijat on löytänyt Tyynenmeren pohjalta semmoisia alueita, joissa merenpohjan sedimenteissä on hyvin suuria määriä harvinaisia maametalleja, jopa 22 000 ppm, eli 22% sedimentistä on harvinaisia maametalleja. Ja tällaisia kannattaisi hyödyntää, koska tämä perussedimentti merenpohjalla, niin se ei ole mikään niin kuin tämmöinen biodiversiteetin hotspot. Ja toisin kuin merikuoret tai niin tämmöisten tuliperäisten kuumien lähteiden ympäristöt. Ja japanilaiset tutkijat on laskenut, että tällaisia esiintymiä jouduttaisiin hyödyntämään 5-4 kilometriä vuodessa, jotta pystyttäisiin tyydyttämään ihmiskunnan koko harvinaisten maametallien tarve. Siis 500 hehtaaria vuodessa. Ja mun mielestä se on esimerkiksi yksi esiintymä, minkä ne on löytänyt, on 80-100 miljardia tonnia, eli 1000 kertaa enemmän kuin mantereilta tunnetut harvinaisten maametallien rikkaat esiintymät. Ja tässä mun mielestä on järkeä. On ihan eri asia hyödyntää 500 hehtaaria merenpohjaa siihen, että pystytään tyydyttämään koko ihmiskunnan, eli 8 miljardin ihmisen harvinaisten metallien tarve, kun että myllättäisiin 500 hehtaaria merenpohjaa 500 sähköauton kuparin tarpeen vuoksi. Tilanteessa, missä meillä voi olla kohta 3 miljardia niitä sähköautoja. Ja sitten Suomen tilanteesta sen verran, että meillä niin kuin mun mielestä on kaikkein oleellisinta vastustaa tommosia Talvivaaran kaltaisia isoja avolouhoksia, joita tehdään mustaliuske-esiintymiin tai muihin esiintymiin, joissa on paljon sitä rikkihappoa, niin että mistä valuisi kauheita määriä raskasmetalleja tuhansien vuosien ajan alapuolisiin vesistöihin.
toi Biankiapa ja Sakatti, siinä on niin kuin pelottavia puolia se, että se on niin kuin luonnonsuojelualueen reunalle tehty. Totta kai sitä pitäisi vastustaa, että luonnonsuojelualueita, tai pitää vastustaa, että luonnonsuojelualueille tehdään kaivoksia. Mutta niin kuin niistä haittavaikutuksista se niin kuin todellisin on varmaan se, minkälaisia kaivosjätekasoja syntyy ja mitä aiotaan niin kuin tumpata Kitiseen. Et siinä mun mielestä se keskustelu on mennyt ehkä pikkasen sivu-urille siinä, että jos ne tekee sen tämmöisellä metrotunnelitekniikalla, niin mä en usko, että se on todellinen ongelma, että se pystyisi sitä suota kuivattamaan. Koska jotta se pystyisi sen suota kuivattamaan edes osittain, niin sen tunnelin pitäisi vuotaa niin paljon, että se kaivostoiminta muuttuisi mahdottomaksi. Eli se mun mielestä ei ole ehkä oikea huolenaihe. Jos niin kuin jotain kaivoksia Suomeen pitäisi hyväksyä, niin mun mielestä niiden pitäisi olla semmoisia niin kuin hyvin rikkaita esiintymiä, jotka pyritään hyödyntämään sillä tavalla, että pinnalle ei näy mitään. Ja ne kaivosjätekasat pitäisi käsitellä niin, että niistä ei valu mitään alakuolisia vesistöjä. Niin voi olla, jos joudutaan tekemään kompromisseja ja hyväksymään jotain, niin ne olisi ne, jotka missä niin pitää ehkä jossakin vaiheessa tulla kaivosteollisuutta vastaan. Mä oon käyttänyt aikani. Mulla olisi vielä yksi pointsi, jonka mä haluaisin sanoa. Voinko mä jatkoa? Tää liittyy sähköautoihin ja tää liittyy siihen, mikä on... Tää liittyy myös näihin moniin Mikan mainitsemiin kaivoksiin, joiden yhtenä tarkoituksena olisi tuottaa uraania. Tämä liittyy siihen, mikä on liittiumakkujen suurin likainen salaisuus, joka on edelleen hyvin huonosti tunnettu. Ja tämä liittyy myös siihen, että minkä takia nämä viime aikoina ehdotetut sarjavalmisteiset, jopa suurien kaupunkien keskustoihin sijoitetut pienydinvoimalat on vielä paljon järjettömämpi hanke kuin mitä voisi kuvitella. Luonnon liittiumissa on 82,5% liittium 7 isotooppia ja 7,5% liittium 6 isotooppia. Melkein kaikissa arvovaltaisissa ydinteknologiaa ja ydinaseita käsittelevissä lähteissä sanotaan edelleen, että ainoastaan yli 90% pikastettua liittiumkuutta pystytään käyttämään ydinaseessa, ydinaseen toisessa vaiheessa. Eli siis niin kuin edelleen katsotte melkein mitä tahansa lähdettä, niin lähes varmasti löydätte väitteen, että jos sä haluat muuttaa pienen fissiopommin, sellaisen kuin Hiroshiman pommin, niin kuin 1000 tai 10 000 kertaa suuremmaksi ydinaseeksi, eli niin sanotuksi vetypommiksi, niin sä tarvitset siihen yli 90% rikastettua liittiumkuutta. Tämä ei pidä paikkaansa. Tämä on kylmän sodan aikaista disinformaatiota. Yhdysvaltain vetypommin pääsuunnittelija Harold Agnew on jo joku aika sitten tunnustanut avoimesti, että tämä oli disinformaatiota ja että Yhdysvaltain vetypommien ensimmäinen sukupolvi perustui lähes kokonaisuudessaan luonnon liittiumiin. Eli samanlaiseen liittiumiin, mitä esimerkiksi sähköautojen apuissa käytetään. Minkä takia liittium 6 on ydinaseen materiaali, se liittyy siihen, että ydinräjähdyksessä liittium 6 halkeaa fuusioreaktiossa ja syntyy kaksi triittiumatomia. Ja triittiumatomit fuusioituu ja tämä fuusio tuottaa valtavan määrän energiaa. Ja ainoastaan liittium 6 pystyy tuottamaan triittiumia. Mutta Harold Agnew sanoi, että tällä ei ole mitään väliä, koska ydinräjähdyksessä syntyy paljon neutroneja ja aina kun neutroni tökkää liittium 7 atomiin, niin sitä lähtee kaksi neutronia pois. Eli sitä tulee liittium 6. Ja tämä liittium 6 hajoaa kaikista liittiumissa. Ja esimerkiksi Castle Bravo ydinkokeessa käytettiin
40% litium puutteellista ja 60% oli litium 7. Se räjähti 3 kertaa voimakkaammin kuin mitä amerikkalaiset ennusti. Ja ne teki sen jälkeen niin kuin sarjan ydinkokeita, jotka käytti huonon litiumia. Ja niissä syntyi ihan samanlaisia vetypommiräjähdyksiä kuin mitä litium 6 saa aikaan. Ja litium, eli siis tämä tarkoittaa sitä, että tavallaan jokaisen Teslan omistajan takapuolen alla on, tai missä nyt sähköakku siellä onkin, niin on 300 kilotonnin verran ydinasemateriaalia. Siis niin kuin ydinasemateriaalia, joka tietyissä olosuhteissa räjähtää yhtä voimakkaasti 300 miljoonaa kiloa trotyyliä. Se tietenkään ei räjähdä sellaisena, vaan se pitää sekoittaa deuteriumiin, eli vedyn toiseksi raskaampaan isotooppiin, jota on yksi 6000 merivedestä. Jos otat 6000 litraa merivettä ja tislaat 5999 litraa pois, niin se viimeinen litra on niin sanottua deuterisoitua vettä. Eli vettä, jossa on tavallisen vedyn asemasta 2 deuteriumatomia. Jos sä sotket sitä niin kuin sähköautojen akuista saatavaan litiumin ja räjäytät tämän keskellä plutoniumista tai vähintään tai tiettyihin pitoisuuksiin rikastetusta uraani-233 tai 235 koostuvan sytyttimen, missä saat aikaan fissiofuusion räjähdyksen eli vetypommin. Ja silloin sä voit käyttää tavallista luonnonuraania sen kolmantena vaiheena. Kaikissa lähteissä sanotaan, että luonnonuraani ei ole ydinasemateriaali, koska siinä ei voi tapahtua ketjureaktiota. Siinä ei voi tapahtua ketjureaktiota, mutta se on silti ydinasemateriaali siinä mielessä, että jos sen keskellä räjäytetään se pieni sytkäri, jonka ympärillä on liittymiä ja deuteriumia, niin syntyy hyvin paljon neutroneita, jotka pystyy halkaisemaan luonnonuraanin, eli joka koostuu pääosin uraani-238 ytimiä. Kaikkien todella suurien kylmän sodan aikana räjäytettyjen ydinaseiden kolmas vaihe koostuu luonnonuraanista. Eli kaikissa todella isoissa ydinräjähdyksissä kylmän sodan aikana suurin osa energiasta tuli luonnonuraanista, vaikkei siinä voikaan ketjureaktiota tapahtua. Ja tämän takia tämä niin kun ajatus siitä, että meidän pitäisi sarjavalmistaa kymmeniä tuhansia tai ehkä jopa satoja tuhansia pieniä ydinreaktoreita ja sijoittaa niitä kaupungin osien ja toimistorakennuksien ja asuintalojen ja niin kun yksittäisten firmojen voimanlähteeksi on niin mielipuolinen, sillä mitä pienemmäksi ydinreaktori halutaan rakentaa, sitä suurempia pitoisuuksia siinä pitää käyttää. Sitä niin kuin rikkaampia, pidemmälle rikastettuja polttoaineita pitää olla. Melkein kaikissa näissä ehdotuissa designeissa käytettäisiin sellaisia materiaaleja, että niistä pystyisi tekemään sen ydinaseen ensimmäisen vaiheen ilman mitään lisärikastusta. Ja musta ei todellakaan ole hyvä idea täyttää maailmaa helposti hankittavalla liittiumilla ja rakentaa kaikkialle niin pienydinreaktoreita, joiden polttoainetta varastamalla mikä tahansa terroristijärjestö tai roistovaltio pystyisi milloin tahansa hankkimaan itselleen ydinaseen. Koska jos me rakennetaan semmoinen maailma, niin mikä tahansa kuljetus mihin tahansa näistä ydinreaktoreista aina tarjoaisi mahdollisuuden hankkia materiaalit ydinaseen ensimmäiseen vaiheeseen. Kukaan ei ole, yksikään terroristijärjestö ei tähän mennessä ole ikinä vielä mistään onnistunut varastamaan ydinaseen ensimmäiseen vaiheen tarvittavaa materiaalia, mutta jos me rakennetaan esimerkiksi 10 000 tai 100 000 kohdetta, joista sellaista olisi saatavilla aina kun sinne kuljetetaan uutta polttoainetta, niin meidän pitäisi joka kerta aina ikuisesti tulevaisuuteen niin kuin onnistua joka kerta, kun joku yrittää sitä varastaa, niin meidän pitäisi aina onnistua itse. Ja niin kuin tavallaan niiden, jotka haluaa meidän nykyisen kaltaisen maailman tuhota, niin täytyisi onnistua vain yhden kerran yhdessä pisteessä. Ja sen jälkeen peli olisi ohi. Siinä on myös muita syitä, minkä takia
kaupunkien sijoitettavat pienen ydinvoimalat olisi aivan järjettömän hölmö hanke, mutta tämä on yksi niin kuin, ehkä kaikkein tärkein yksittäinen. Mun pitää varmaan lopettaa, koska mä oon käyttänyt näin paljon aikaa, mutta vastaan kysymyksiin. Joo, kiitoksia tosi paljon. Nyt on varattu ihan reilusti aikaa keskustelulle, eli meillä on tullut varttia vaille tarkoitus päästä seuraava puhuja ääneen, niin siihen saakka voimme keskustella ja kysyä Risenolta sitten tarkennuksia. Ja ihan vapaasti, jos haluat itse antaa puheenvuoroja, niin... Joo, no, sulla oli. Mä en edes ihan niin tiedä, että mitä mä aion kysyä. Sanon vaan, että ottaen huomioon, että mä oon nukkunut viime yönä ehkä vähän toista tuntia. Ja mä pysyin hereillä koko tämän esitelmän ajan. Ja se loppua myöten täytyy sanoa, että vaikka mä olisin yrittänyt nukahtaa siitä, ei olisi tullut mitään. Koska oli kyllä se semmoiset kaulukuvat palasit siihen. Mä en koskaan syytä ketään, joka kertoo tosiasioita esimerkiksi ilmastokatastrofista. Se pitää käyttää ahdistusta. Jos sillä saadaan vielä aikaa jotakin hyvää, niin oikein hyvä. Mä sanon nyt sen, että siis muutamia sukiluttamia kirjoja mä oon lukenut. Ja Sähästäpi Hietka oli ensimmäinen, joka otti minun niin kuin ison vaikutuksen. Tai se taisi olla itse asiassa ensimmäisenä sinun kirjaa, kun mä luin. Kun mä tässä hiljattain sain tietää, että meillä on ootin saada sinut tänne puhumaan tästä vihreästä siirtymästä ja mitä siitä seuraa ja muuta, miten se saadaan, niin katsoin, kun mulla oli digiboksissa tallessa, onkohan se vuoden vai kahden tasalle, niin haastattelu, jossa se kuulit. Ja siinä mä annettiin kirja vedenpaisumuksen lapsi. Mä hain sen kirjastosta ja mä sitä yritin lukea, niin mä muistin, että ei, että pitää oikeastaan jatkoa Sarasotti Hiekalle, niin pitää lukea se uudestaan. Ja niin sitten viime yönä en enää sitä lukenut, yritin nukkua, mutta siinä tämän pitkän esityksen jälkeen sanoin, että se Sarasotti Hiekka, niin sehän päättyy, niin kuin se päättyy, melko se huonosti, mutta vielä pelkoa on. Ja siinä keskustelee sitten Sergei ja Amrita siitä, että jos tämä ilmastokatastrofin seuraus, tämä vedenpaisumus, jos se oltaisiin saatu vältettyä, niin olisiko asiat paremmin. Ja Sergei siinä sitten putsi, että mitä kaikkia ihminen olisi voinut keksiä tilalle. Siinä se luettelee nämä hölmöilyt ydinaseiden tai siis ydinasemateriaalien kanssa ynnä muut. Kun sä puhuit litiumista, niin mä tarkistin kysyä Googlelta, että oliko se Chilessä tämä iso litium kenttä, joka on löydetty ja jolla on nyt sitten hyvin huonot oltavat alkuperäisväestö, joka on siinä sen olosuhteessa siellä sopimuksessa Amazonaa. Ne menettävät sen alueensa sen takia, että maailma himoitsee liittymiä. Kyllä on aika ikävä tulevaisuus olettavissa. Liittymiä, ydinasemateriaalia. Tässä oikeastaan ei me vielä oliko tässä mitään kysymyksiä. Tämä on kyllä mielenkiintoinen luento siinä mielessä, että tässä tuli näitä tulevaisuuden näkymiä. Mutta sitten tämä arke, että mitä ihmiset kovasti, mutta vähän puhutaan siitä esimerkiksi. Me puhutaan tästä, että meillä liikenne saastuttaa hirveästi. Meillä samaan aikaan Euroopassa ja Suomessa tuotetaan autoja. Esimerkiksi nyt on tämä sähköautobuumi, jossa niin kuin kerroit, niin on monia ikäviä asioita vielä kaiken lisäksi. Mainoksessa lukee, että 350 hevosvoimaa, joka tarkoittaa sitä, että siinä on paljon kuparia ja paljon akkua.
Eli juuri tähän niin kuin tässä koko arjessa, että tarvitaanko me ajaa 100 kilometriä tunnissa tai Saksan moottoritiellä 200, niin valitettavasti nyt on näin, että tämä meidän eliitti, joka yleensä näillä mökin kokoisilla autoilla ajaa, niin se haluaa niitä. Ja tästä onkin hyvä siirtyä tähän poliittiseen päätöksentekoon. Koska sanoit, että meidän pitää vaatia, no me voidaan vaatia niin kuin poliitikkoja tekemään, mutta olethan sinäkin nähnyt sen, että kuka Suomessa päättää. Meillä päättää metsäteollisuus tänä päivänä. Kun pitäisi pyrkiä vähentämään tai lopettamaan avohakkuut, liiat metsänhakkuut, niin koko hallitus ja oppositio vaatii lisää hakkuja. Kyllä hakataan. Ja se käsky tulee sieltä metsäteollisuudesta, niiltä loppareilta, että meillä metsäteollisuus kaatuu, jos ei hakata siihen malliin, mitä nykyään on hakata. Monimuotoisuus on vaara itse asiassa. Sehän tuli nyt selkeästi esille. Ja niin tässä on tämmöisiä rakenteita, jotka ennen kuin me minun mielestä niin kuin päästään tässä asiassa yhtään eteenpäin, niin meidän on pakko puuttua siihen rakenteeseen, että kuka täällä päättää. Päättääkö siitä eduskunta ihan oikeasti, vai näin sievästi sanottuna, niin tämmöiset niin kuin juoksupojat ja tytöt, jotka ajaa milloin minkäkin teollisuuden etua. Ja ihan lyhyesti vielä semmoinen mikä tarina tuosta, että esimerkiksi biokaasu pysähtyi. Satuin tapaamaan yhden henkilön, joka oli aikanaan sellaisessa työryhmässä Pohjanmaalla, jossa suunniteltiin tämän biokaasun kehittämistä. Mihin se loppui? Se loppui siihen, että sitä ei valtio tukee. Ei se kannata. Se osoitettiin, että se ei kannata. Öljyteollisuus loppasi, Neste loppasi siihen väliin ja se projekti lopetettiin. Tällä hetkellä meillä jossakin maaseudulla voi olla biokaasua, joku voi ajaa biokaasun traktorilla, mutta sitä ei ikinä saatu niin kuin tämmöiseen massakäyttöön. Ja tämä tapahtui siinä joskus 90-luvulla jo. Että tämmöistä. Mulla on 4 sulla ja mutta minä järjestäisin. Joo, kiitos hyvästä esitelmistä, että mä oon sun suuri fani ja oon seurannut sun toukuja pitkään. Ja mä oon itse sitä mieltä, että tuo, niin kuin tuo teknologinen tehokkuus, mikä meillä on, niin se ei ole niin kuin harmoniassa sen markkinatalouden tehokkuuden kanssa. Niin sit me, niin kuin sä toit esille, niin me niin kuin tiedetään jo, että mitä meidän pitäisi tehdä, että me voidaan siirtyä niin kuin eteenpäin ihmiskuntana, että on hyviä ideoita, mutta sitten siinä on kuitenkin se, aina se kustannuslaskenta, että voidaanko se toteuttaa, että onko meillä siihen niin tarpeeksi rahaa. Niin, mä oon ehkä vähän naivi ajattelija silleen, mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että niin kauan kun meillä on tämä systeemi, joka perustuu voiton maksimointiin, kustannustehokkuuteen ja pääoman haalimiseen, niin ei voi niinku odottaa, että mitään niinku radikaalia muutosta tulee tapahtumaan. Niin sulle kysymys, että pitäisikö meidän niinku saada joku uusi systeemi niinku sen kapitalismin tilalle, joka antaisi porkkanaa näille hyville ideoille ja keppiä ja paskoille ideoille. Sanoisin, että kapitalismi voi parhaimmillaan olla tosi hyvä renki, mutta se on osoittautunut tavattoman huonoksi isännäksi. Koska meillä on nyt ollut 30 vuotta alun perin Margaret Thatcherin ja Ronald Reaganin aloitteesta vallalla maailmassa tällainen uusliberalistinen tai markkinafundamentalistinen ajattelu, jonka hallitseva idea on se, että valtioiden ei pitäisi puuttua yritysten toimintaan. Kaiken pitäisi mennä markkinoiden ehdoilla ja että jos valtiot vaan pysyy poissa tieltä, niin markkinamekanismien esteetön toiminta maksimoi tehokkuuden ja kaikki tämmöiset ilmastonmuutoksen kaltaiset ongelmat niin kuin hoituu ikään kuin automaattisesti itsellään pois päiväjärjestyksestä. Mutta nyt ollaan tietysti 30 vuotta, valtiot on ikään kuin lähtenyt siitä, että markkinamekanismit hoitaa asian kuntoon automaattisesti, jos me vaan pysytään poissa tieltä ja ei se oikein näytä niin
mihin menevät, koska päästöt ei ole laskenut yhtään, vaan kasvanut melkein 70%. Ja sitten tulee mieleen se, että toisen maailmansodan aikana Yhdysvaltojen valtio niin kuin pisti tavallaan koko Yhdysvaltojen teollisuustuotannon ihan uudeksi 1,5 vuodessa yödäkseen Japanin ja Saksan. Ja paljon ratkaisevasti pienempi suhteellinen ponnistus meidän omana aikana olisi hoitanut tämän asian kuntoon jo aikoja sitten. Ja mä luulen, että kyse on siitä, että niin kuin nykyisen lainsäädännön puitteissa kaupalliset yhtiöt ei oikeastaan voi eikä saa olla kiinnostuneita muuta kuin semmoisista ratkaisuista, jotka kasvattaa niiden voittoja ja liikevaihtoa. Ja luulen, että on suunnannut keinovalikoimaa niin kuin tämmöiseen aika kalliiden ratkaisujen ja resurssi-intensiivisten ratkaisujen suuntaan, koska ne on yhtiöiden kannalta kiinnostavampia, koska niissä on niin kuin kaikkein niin kuin hurjimmat visiot siitä, että miten paljon rahaa näillä voi ansaita, mutta se, mikä on yhtiöiden kannalta kiinnostavaa, niin ei välttämättä sitten ole tavallisten ihmisten näkökulmasta kiinnostavaa, jos se kasvattaa ihmisten kustannuksia. Ja meillä on olemassa paljon tämmöisiä paljon halvempia, vähemmän resurssi-intensiivisiä ratkaisuja ilmastonmuutoksia, mutta ne ei ole saanut, ne on niin kuin jäänyt vähän silleen paitsioon tässä ilmastokeskustelussa, koska ne ei ole, ne on tämmöisiä niin kuin bisnesideoita niin kiinnostavia, ja ne saattaa olla jopa myrkkyä olemassa oleville yhtiöille, koska jos ne pienentää alan liikevaihtoa tai yhtiöiden voittoja. Ja tästä asiasta pitäisi kyllä käydä vakavaa keskustelua, että toimiiko tämä näin. Mä luulen, että tämä ei tule menemään pelkästään markkinamekanismien kautta automaattisesti hyvään suuntaan, vaan tässä tarvittaisiin niin ehkä paluuta tämmöiseen ajatteluun, mikä oli Pohjoismaalle ominaista vielä 80-luvulla, missä valtiot ja yhtiöt toimii yhteistyössä ja valtio-ohjauksella on aika suuri merkitys. Mä luulen, että iso osa meidän ongelmasta johtuu siitä, että tämmöisten erilaisten kansainvälisten sopimusten kautta valtiot on aiheuttanut itselleen aika huonolla hetkellä tämmöisen eräänlaisen neliraajahalvauksen tai sitonut ainakin kaksi kättään ja yhden jalan selän taakse ja yrittää sitten siinä ratkaista rampana tai kädet selän taakse sidottuna tätä ongelmaa, pystymättä käytännössä tekemään sitä. Mä luulen, että meidän täytyy jotain. Onko sulla suoraan tähän? On, näen sitä, että mitä mieltä se oli sitten, että eikö tähän siirretty aika nopeasti tähän hybridimalleja ja niihin, mitä sinä äsken sanot, niin nythän ei missään kyläremontissa enää onnistu edes moottorikelkan tai mönkijän korjaaminen. Että semmoinen auto, mikä ajaisi asian, taikka sitten ei ole sitä hybridiautojen näitä energian säästöä, natriumakkuun ja kehittämiseen, mutta jos näitä hybridiautojenkin valmistus EU-tasolla jotenkin pystyttäisiin rajoittamaan, että johonkin julkiseen liikenteeseen ja muuhun ensin, että se on hiton nopeaa toimintaa justiin markkinatalouden ehdolla tämä homma. Mitä mieltä se on? Pitäisikö niitä ruveta rajoittamaan hybridiautojen kehittämistä joka mihinkään käyttöön? Ajatus siitä, että valtioiden pitää olla niin teknologianeutraaleja, ne ei saa niin tavallaan tukea joidenkin firmojen kehittämään yhden teknologian tai tukea sitä toisen teknologian kustannuksella, niin se on hirveän vaarallinen idea tällaisena. Mun mielestä valtion ehkä pitää kuitenkin ottaa kantaa näin, kun me päästään. Mutta sulla oli. Joo, mulla liittyy tähän itse asiassa. Eli tuo kun oli hänen kysymyksensä siitä, että miten tulisi irrottautua tästä niin kuin vapaasta markkinataloudesta, tai näennäisen vapaasta markkinataloudesta, niin kuitenkinhan nyt valtio tukee valtavasti tiettylaisia
toimintoja ja tietynlaista teollisuutta. Että eihän mikään nyt, jos ajattelee näitä kaivostoimintaa, niin eihän se ilman tukea tänne ole tulossa. Ja just ollaan siirtymässä seuraavaan aiheeseen, joka on toi tuulivoima, niin sitäkin on tuettu pitkään. Ja tämmöisenä, minkälaisena se on nyt tulossa. Niin tuohon kaivoskysymykseen mulla on semmoinen kysymys, että voisiko tuo kierrätys kuitenkin olla se, mikä olisi niin kuin enemmän Lapin niin kuin mahdollisuus kuin näiden uusien niin kuin metallien louhiminen. Et onko se semmoinen, mitä me voitaisiin tuoda tänne? Nyt on tällä hetkellä menossa Lapin Green Deal ja siinä on yksi kiertotalous, on yksi osa sitä. Et voisiko se olla niin kuin nimenomaan se paikallinen ratkaisu? Voitaisiin tuo välttää. Mä en ole oikein ihminen vastaamaan tuo, koska mulla ei ole riittävän hyviä tietoja eri kuntien niin kuin elinkeinorakenteista ja muusta. Mutta siis niin kuin suurin osa noista ehdotetuista kaivoshankkeista on isoja avolouhoksia. Että niin kuin aika kamalaa järkeä noi tekee, jos noi toteuttaa, että toi ei mun mielestä ole kyllä hyvä suunta. Tähän niin liittyen tuli mieleen, että puhuttiin sitä erämaaliikettä, tai sivusin sitä erämaaliikettä pikkasen. Erämaaliike julkaisi aikanaan tämmöisen niin keskustelukirjan kirjeitä keskistä, mihin niistä oli tietty hyöty silloin aikanaan. Kiinnostaisiko teitä semmoinen yhteinen julkaisuprojekti, jotta teistä tuottaisi muutamia artikkeleja liittyen kaikkiin näihin Lapin kaivoshankkeisiin ja siihen, mitä täällä on tapahtumassa. Koska mä en esimerkiksi, juuri kukaan etelässä ei tiedä niistä tarpeeksi. Minä ja jotkut muut vois tuottaa siihen samaan kokonaisuuteen niin kuin muutaman artikkelin niistä asioista, mistä mä omassa alustuksessani puhuin. Ja sitten siihen voisi lisätä vielä jotain muuta. Mä voin etsiä sillä myös kustantaja. Jos teitä kiinnostaisi tällainen. Kiitos. Kiitoksia. Tämä on ihan upea tarjo. Mä oon aivan vakuuttunut siitä, että me löydetään siihen kyllä ihmisiä, jotka haluaa tähän osallistua. Palataan. Siihen sähköpostiin. Sulla oli mun mielestä. Joo, kiitos. Mä olisin kysynyt vielä vähän tarkennusta siitä sun ajatuksesta näistä Lapin ja muista Suomen joista, jotka on valjastettu. Ja joista sä sanoit, että osan voisi niin kuin muuttaa takaisin luonnonmukaiseksi kokonaan ja sitten osan muuttaa sellaisiksi tai niin kuin pumppuvoimalaitoksiksi. Niin avaatko vähän tarkemmin, että oliko se Kemijoki, mitä siihen tarkoitit siinä? Siitähän varmaan eniten saisi tätä pumpputehoa. Ja miten se menee sitten yksin tämän luontokadon säilyttämisen kanssa? Kun on niin kuin varsinkin talvisaikaan niin kuin tosi vaikea niin kuin ajatella, että miten se venepinnan vaihtelu siellä jään alla niin kuin oikeasti toimisi ja minkälaisessa mittakaavassa tämä pitäisi sitten toteuttaa. Ja oikeasti kun purettaisiin kaikki niin kuin padot, paitsi sitten näiden jokien padot, mitkä jätettäisiin, mitä pumpattaisiin. Ja ihan oikeasti, oliko tämä nyt niin kuin vaan läppä? Ei se ollut läppä, mutta sen pitäisi tietysti mennä niin, että aloitettaisiin se prosessi niin kuin kysymällä eri jokien parissa asuvilta ihmisiltä, mitä he haluaa. Mitä tulee Kemijokeen, niin mun oma ymmärrykseni on siitä, että aika iso osa Kemijoen varressa asuvista ihmisistä edelleen toivoisi, että se palautettaisiin Lohijoeksi. Mutta mä en tiedä, onko tämä täysin tyhjän päällä oleva näkemys. Niin kaikki, joiden kanssa mä oon puhunut, on sanonut näin, mutta kun viimeaikainen otos ei ole riittävän iso. Jos asia on näin, jos selkeä enemmistö ihmisistä haluaa, että Kemijoki palautettaisiin Lohijoeksi, niin sitten se voisi olla yksi niitä jokia, joista puretaan kaikki parat. Ja jos ihmiset on sitä mieltä, että nykyinen tilanne on parempi, tai jos se on epäselvää, mitä mieltä ihmiset on, niin sitten se olisi parempi, että se toimisi
että niin sitä tehtäisiin niin toisen sukupolven pumppuvoimaa. Koska ja mutta se niin se vedenvaihtelu siellä jään alla, mä luulen, että se olisi pienempi kuin mikä se on nykyisissä olosuhteissa, koska nykyään lähdetään siitä, että on niin kuin vaan se vesi, joka sataa, ja siitä osa varastoidaan patoaltaisiin, ja vaan se vesi, joka vuoden aikana sataa, niin juoksuttaa sitä läpi. Ja se on kaikki, mitä voimalla tuottaa. Nythän, jos niin kuin ideana on se, että pumpataan patoaltaista toiseen yläjuoksua kohti yhä uudestaan ja uudestaan vettä aina, kun syntyy niin kuin ylimääräistä tuulisähköä, ja aina kun sitä tarvitaan lisää sitä sähköä, niin se juoksuttaa alavirtaan päin, niin silloin ne vaihteluja on useampia, mutta ne vaihtelut on kaikki pienempiä. Siinä voi olla, että se vesi liikkuu kymmeniä kertoja, ehkä jopa 100 kertaa, mutta mitä useampia pieniä vaihteluja on, niin sitä pienempi se vuotuneen kokonaisvaihtelu on. Eli se rauhoittaisi niin kuin järvien ja jokien rantaa kaikin mahdollisin tavoin. Mutta joitakin jokia, mielellään aika moniakin valistettuja jokia, pitäisi myös niin kuin ennallistaa. Mä en pidä sitä ennallistamisen termistä. Se rewilding termi on niin kuin englanninkielinen termi on parempi, mutta mä en tiedä miten se kääntyisi suomeksi, koska niistä tulee jotakin uutta. Ei niistä niin kuin sellaisia tule, mitä ne aikaisemmin on ollut. Mutta mistä siis. Mutta me tarvitaan paljon semmoisia jokia Euroopassa, jotka siinä mielessä ennallistetaan, että niihin pääsee taas erilaiset vaelluskalat nousemaan, koska olette sitten kuullut, mikä on arvio siitä, että miten monta villiä lohta Atlantilla on jäljellä? 1,5 miljoonaa. Koko Atlantin viljelijä. Se on aivan käsittämättömän vähän. Ja sekin on uhattuna näin valtamerillä olevien kalankasvatuslaitosten tuottamien massiivisten loiskuormien takia. Et kun ajattelee, miten iso juttu lohet on ollut ja miten Euroopassa on varmaan ollut tuhansia lohia aikana. Ja siis kun se ei ole vain lohikaloista, vaan myös muista vaelluskaloista, mukaan lukee ankeriasta. Että se, mun mielestä se on yksi luonnonsuojelun isoja tehtäviä Suomessa ja Euroopassa, se, että yritetään pelastaa erilaiset vaelluskalakannat. Ja itse asiassa itse asiassa saattaisi olla ihan merkittäväkin myös tämmöinen ilmastonmuutoksen torjunta. Hyöty ylimääräisenä bonuksena, koska jos vaelluskalakannat palaa takaisin ja patoja puretaan, niin silloin se vähentää meidän padottujen vesistöjen rehevöitymistä ja niiden ennakoituja metaanipäästöjä. Ja meidän vesistöt tuottaa tällä hetkellä vielä aika vähän metaania, koska ne on niin kylmät lämpötilat, ne ei suosi metaanibakteereja. Ja talvella vesi viilenee, niin se vie aina mukanaan happeen niin järven pohjaan. Mutta tanskalaiset ja suomalaiset tutkijat on tehnyt tämmöisiä kokeita Tanskassa. Ne on lämmittänyt rehevöityneitä lampia ja järviä keinotekoisesti. Ja ne on tullut siihen tulokseen, että jos ei niin tehdä korjausliikkeitä rehevöitymisen ja ilmaston lämpenemisen yhteisvaikutus voi kasvattaa pohjoisten järvien metaanipäästöjä jopa 17-kertaisesti, jolloin meidän rehevöityneiden järvien tuottamasta metaanista tulisi itse asiassa meidän ylivoimaisesti suuri ilmastoa lämmittävä päästö. Ja tähän olisi kyllä yksi osavastaus, että ei liittäisi vaelluskalakannat, koska vaelluskalakannat niin kuin useimmat niin tuottaa poikasia niin kuin makeassa vedessä ja sitten niin poikasit vähän isompina. Mutta mereen, mikä tarkoittaa sitä, että vie valtavan määrän ravinteita missä. Tämä nyt oli vähän tämmöinen osittain ajatus, Rikki, mutta vastasin sun kysymykseen tyydyttävästi.
Mun mielestä se on... Siellä oli. Opiskelijoiden kanssa ollaan käynyt ilmastotyöpajaa ja näitä vähän yrittänyt sitä positiiviselta puolelta. Valitettavasti paljon negatiivista asiaa joudun kuitenkin sanomaan, mutta mitä mieltä olet sitä hiilidioksidin talteenotosta uutena tekniikkana, että onko siinä niin mahdollisuus? Ainakin Vantaa Energian sivuilla oli, että vuonna 2027 heillä alkaa se hiilidioksidin talteenotto. Olisiko se vastaavanlainen, kun happosateita vastaa sitten nämä katalysaattorit aikanaan? Se on mahdollista. Se on teknisesti mahdollista hirveän monella eri tavalla, mutta se on hirveän kallista. Niin ne kustannukset voi olla tuhansia euroja per välttämättä. Se on mun mielestä niin kuin malli esimerkki semmoista teknologiasta, joka, tai niin kuin ratkaisusta, joka niin kuin on lanseerattu osittain laitevalmistajien intressistä käsin. Mun mielestä meidän täytyy poistaa hiilidioksidia ilmakehästä, mutta mun mielestä meidän pitäisi tehdä se halvimmilla mahdollisilla tavoilla, mikä tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi eri puolilla maailmaa kasvattaa ylimääräistä biomassaa ja sitten varastoida se tavalla tai toisella ainakin 100 vuoden ajaksi. Suomessa me voitaisiin esimerkiksi tuottaa niin kuin jotain harvennuspuuta tai muuta, niin kuin, että me pystyttäisiin säilymään se sillä, että me niin kuin suojataan se maavedeltä ja sateelta jonkinlaisella sadekatoksella ja se säilyy meidän ilmastossa sillä tavalla. Tropiikissa biomassa ei säily näin, koska se on niin paljon korkeammat lämpötilat, että se, että suojataan sateella, ei riitä, vaan sienet, bakteerit ja termiitit syö sen silti. Mutta tropiikissa me pystyttäisiin tuottamaan jotakin biomassaa ja säilymään se esimerkiksi näillä suolanpoistolaitoksien tuottamilla suolaviivoksilla. Tai yksi vaihtoehto olisi se, että me lakattaisiin työntämästä globaalin etelän maihin tällaisia meidän mallin mukaisia kaupunkien vedenpuhdistuslaitoksia, jotka vaatii hirveästi kemikaaleja ja vie hirveästi sähköä ja on tavattoman kalliita ja yleensä toimii jossakin Afrikan maassa 2 vuotta ennen kuin ne rakaa. Ja tällaiset systeemit voitaisiin korvata sellaisilla järjestelmillä, missä kaupunkien jätevesiä käytettäisiin yksisoluisten levien lannoitteena ja merivesi altaassa kasvatettaisiin yksisoluista levää, joka sitten, jonka sisältämä hiili varastoitaisiin merien sisältämään suolaan. Tämä olisi yksi tai kaksi kertaluokkaa halvempi ratkaisu poistaa hiilidioksidia ilmakehästä kuin se, että sitä otetaan hiilivoimalassa talteen jollakin kemikaaleilla, koska se on ihan järjettömän arvokasta suhteessa, tai niin kuin suhteessa siihen poistettuun hiilidioksidin määrään. Mahdollista se on, mutta arvokasta. Sulla. Joo. No, viimeinen kysymys. Joo, no, kiitos. Haluan vielä sulle, oikeastaan olet, että kyllä on syntynyt siis Suomi, josta kemillä valitettavasti meidän täytyy päästä seuraava puhuja ihan pian ääneen. Me haluaisin kiittää Kristoa, että hän on tullut meille tänne kertomaan näistä tärkeistä asioista. Ja kiitos teille kaikille mielenkiinnosta ja keskustelun osallistumisesta. Seuraavaksi meille tulee puhumaan Paula Lapin liitosta ja kertoo nyt paikallisista asioista, eli tuulivoimasta täällä Lapin alueella. Ja ottakaa kahvia ja olkaa ihan rauhassa täällä. Huomaan sen verran teille, että tuolla on myynnissä tuommoisia Suomen luontokalentereita, niin niitä voi sitten ostaa ja tukea samalla Inarin luonnonsuojeluyhdistyksen toimintaa. Ja sitten on myös myynnissä Lounais-Lapin retkiopasta.
tukee Pro Lounais-Lapin kansallispuistoa. Kyllä, kansallispuistoa. 20 €, 5 € meni kansallispuistoon. Joo, kalenteri oli 18. Ja annetaan Ristolle oikein iso takia. Palataan siihen kirjavideoon. Yes, palataan. Kiitoksia. Nyt pieni parin minuutin tauko tässä, niin laitan tekniikkaan.